10 Niklas Haakman. 39 ja sitten oi herra jumala sentään. Oi herranen aika sentään, mikä katastrofi ajassa 2:04. Sitten Rafalski uudestaan, pomppukiekko Langenbrunner maalin edessä ja sitten on paikka. Ja Parise iskee 2-0. Peli on tällä hetkellä hiveltävää, katseltavaa, kun katselee. Liikkuminen on hienoa, niin kuin Granlund katsotaan tämän nuoren taiturin. Ja tämä peli on ohi. Kyllä tämä peli on ohi. Suomi murskataan ensimmäisessä erässä. What? Ja tämä peli on ohi. Kyllä tämä peli on ohi. Suomi murskataan. What? Suomi murskataan. Leijona miehistä. Suomi murskataan. Salo, hyvä voimakas taklaus ja sitten maali kulmalla jälleen Kiprusov on koko ajan siellä nurin. Koko ajan siellä nurin ja Yhdysvallat iskee 3-0. Erik Johnson. Ja nyt voi sanoa aidosti kyllä jo, että kyllä 33-vuotias Kälkärin maalivahti ei hänkään ole. Ei pääse Kapaselle jättämään, vaan Patrick Kane, tämä Chicagon ykkösvaraus tulee sieltä. Ja seuraavaa maalia ei kyllä kestä enää. Sitä ei kyllä kestä enää millään. Ja siitäkö se Patrick Kaneille tulee? No niin. Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Onhan tämä järkyttävää. Jokohan Kipperille riittää. Onhan tämä järkyttävää katsella. 10:08 pelattu ja käytännössä joka ainoa Yhdysvaltain hyökkäys päättyy maaliin. Ketju, joka pelasi viime kevään maailmanmestaruuskilpailussa hienon turnauksen, on pelannut myöskin Dallasissa hyvin, mutta kyllä Yhdysvaltain peli se toimii kuin ajatus. Ja tämä peli on ohi. Kyllä tämä peli on ohi. Patrick Kane lataa 5-0 ja nyt on sellainen tilanne kyllä, niin kuin Jukka Jalosenkin ilmeistä näkyy, että kyllä Suomen peli on niin sekaisin koko ajan keskellä, niin kuin tässäkin näkee, niin avaussyöttö Kaneille. What? Salolta kiekon menetys. Tämä tästä puolihuolimatonta roiskimista tämä Suomen peli. Nyt tulee suomalaisille leijonamiehistölle sellainen kylpy, mitä se ei ollut kyllä vuosikausiin kokenut millään tasolla. Ei mahda mitään, ei mahda mitään. Sieltä Niskalalta, sieltä nousee sitten Niskala uudestaan, avaa jälleen nopeasti. Siellä on kuitenkin valmiina Jack Johnson. Jaa. No nyt sitä kun tästä kulmasta katsoo, niin... Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? What? Timo Jutila.